What do you want? Me to go back to my plane and go back to France? Is that what you want? Then let it, let them go. And let them do. No, that's no, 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 no problem. No, this is not a method. This is a provocation. That is provocation. It's not a provocation. Please, you stop now. Venäjän ja Tšetšenian välisessä sodassa onnistuttiin solmimaan rauha, ja tšetšeenitaistelijat ilmaisivat iloaan muun muassa ammuskelemalla ilmaa. Venäläiset sotilaat poistuivat maasta vuoden vaihteeseen mennessä. Kymmeniä tuhansia uhreja vaatineen sodan jälkeen Tšetšenian pääkaupunki Grozny oli lähes raunioina. Arjen askareet jatkuvat ennallaan Afganistanin pääkaupungissa Kabulissa, vaikka Taleban sissien hallitsemilla alueilla vallitseekin perinteistä kiinni pitävä islamilainen yhteiskuntajärjestys. Naisten on peitettävä vartalonsa ja kasvonsa katseilta, ja koulutuskin on varattu ensisijaisesti pojille. I, William Jefferson Clinton, do solemnly swear that I will faithfully execute the office of President of the United States. Venäjällä on uutinen, jos presidentin rinta avataan edestä halki ja sydämen ja sepelvaltimon asiat hoidellaan. Amerikassa uutismiehet ottavat sydämen asiakseen, jos presidentti on hoidellut sepalusvaltimoa avaamalla etuhalkia.
Syödään keitto syksymällä. Ostin kyljyksiä. Mistäs päin nyt tulee? Olet sittenkin juonut. Vai vastoin. Vain lasillisen. Sain töitä. Tätä emme ole vielä kokeilleet. Tilataanko? Se olisi jo neljäs. Elämme vain kerran. Se pitää paikkansa. Minä kyllä kestän, jos sitä pelkäät. Nuorempana jouduin työni vuoksi monia miehiä juomaan pöydän alla. Ei se ollut edes vaikeaa. Turhaan aina kehuskelevat. He eivät mahda sille mitään. Alemmuuskompleksi. Tarjoilija. Honolulu Winter. 2 kertaa. Marraskuussa Venäjän pääministeri Viktor Tšernomyrdin ja Tšetšenian hallituksen edustaja Aslan Mažadov allekirjoittivat Moskovassa sopimuksen, jossa sovittiin maiden välisten suhteiden järjestämisestä. Niin tuon ja tienryhmityksen välisiä avoimia. Polvelle aseet käyttövalmiina ei saa osoittaa. Mars. Niin, meidän täytyy tämä asiakaskortti nyt täyttää tässä ensin ja, niin. Ja tässä tulee sitten tämä asuinosoite, ja. Varmaan on joku paperi siinä. Ja sitten tämä syntymäaika, tämä peruspäiväraha, onko vuokrapöke, teidän perhekoko, no. Allekirjoitus, kuittaus siihen, sen ruokapaketin saa tänne. Otatko tuota vehnäjauhoja? Kyllä, kiitos sinun mielelläni. Kyllä. Стой! Стой! Стой!
on aika auringon, on aika huoleton. Taas päivä paistaa, odottaa. On aika auringon, niin kirkas taivas on. Kulmatta radio soi, hiekka rannalla voi päivän loikoilla vain. On aika auringon, on aika huoleton. Taas päivä paistaa, odottaa. On aika auringon, niin kirkas taivas on. Kun matka radio soi, hiekka rannalla voi päivän loikoilla vain. Paljon. Sillähän sitä oikeastaan niin kuin tönkittää itseään niin kuin eteenpäin koko ajan, kun sä oot siinä. Sä koko ajan luet, kuuntelet niitä tunnelmia, mitä on yleisössä. Ja niin, sen kauttahan sitä tavallaan esiintyy, jos ei niin kuin edes... Sehän on sitten niin kuin vaan esittäisi muurille, jos ei ajattelisi näitä asioita tai niin kuin aistisi näitä asioita, että sillähän saa niin kuin eri jutut. Ja joskus tulee semmoinen olo mulla niin kuin lavalla, että uskaltaa sitten heittäytyä ja hullutella ja kaikkea. Koska sä oot tehnyt niin kuin sen itselleen valmiiksi, että sä luotat sun yleisöön. Ja sitten sä uskallat lähteä tekemään, jopa kertomaan jotain pieruvitsiä tai näin. Kiintoisemmalta näyttää minusta seuraava mahdollisuus. Maailmankuvan etsintä saattaa johtaa siihen, että tietoisesti luovutaan yhtenäisten ja kattavan maailman selityksen vaatimuksesta ja pidetään teorioiden epätäydellisyyttä ja osittaisuutta luontevana asiana. Eheän kuvan repeämiä ei silloin enää koettaisi repeämiksi, vaan rikastuttavaksi monipuolisuudeksi. Kaikkia luonnon ilmiöitä yhtenäistävää yleistä teoriaa ei enää kaivattaisi, eikä ihmistieteiden tutkimia intentionaalisia eli merkityksiä omaavia ilmiöitä yritettäisi reduktiivisesti palauttaa luonnon tapahtumiin. Avaruuskaukoputki Hubblelle tehtiin helmikuussa huoltolento. Astronautit muun muassa asensivat avaruudessa uusia laitteita ja korjasivat ulkokuoren repeytymiä. Israelin pääministeri Benjamin Netanyahu vieraili länsirannalla helmikuussa ja puolusti juutalaisasutusta. Arabien asumusten hävittäminen juutalaisasutuksen tieltä johti yhteenottoihin palestiinalaisten ja juutalaisten välillä.
Maaliskuussa Yhdysvaltain presidentti Bill Clinton ja Venäjän presidentti Boris Jeltsin pitivät Helsingissä huippukokouksen. Jalkansa loukannut Clinton joutui liikkumaan pyörätuolissa. Isäntämaan presidentti Martti Ahtisaari tarjosi kokouspaikaksi virka-asuntonsa Mäntyniemen. Suurvaltojen johtajat keskustelivat muun muassa Naton laajenemisesta ja Venäjän ja Naton suhteista. Kokouksen päätteeksi Jeltsin ja Clinton pitivät tiedotustilaisuuden Finlandia-talossa. Jospa Suomen puolustusvoimat unohtaisivat suurelliset helikopteripuheensa, kun maailman mahtavimman armeijan valioyksikkö, yksijalkaväkikin, tyytyy tekemään maahanlaskun ruokahississä. Strasbourgissa Ranskassa maaliskuussa järjestetty saksalaisten mielenosoitus äärioikeistolaisen ja rasistisen Ranskan kansallisen rintaman kokousta vastaan sai ajoittain väkivaltaisia muotoja. Maalis-huhtikuussa näkyi taivaalla poikkeuksellisen kirkkaana Hale-Bopin komeetta. Piirrosfilmi esittää sen kiertoliikkeen auringon ympäri. Väärävärikuvat havainnollistavat komeetan rakennetta. Komeetan ydintä ympäröivät kaasusta ja pölystä muodostuneet kerrokset, jotka syntyvät pyörivän ytimen syytäessä ainetta avaruuteen. Ytimen ympärillä havaittiin tavanomaisten vety- ja happikehien lisäksi harvinainen hiilikehä. Jääkiekon Suomen mestaruuden voitti jälleen Helsingin Jokerit. Se voitti kolmannessa loppuottelussa Turun Palloseuran puhtaasti maalein 4-0. Otteluvoitoiksi kirjattiin selvät 3-0 lukemat. Jokerit pelasi viimeisen kerran kotiottelunsa vanhassa jäähallissa, joten ottelussa oli jäähyväistunnelma.
Myös jokereiden mestaruuteen luotsanut ruotsalainen valmentaja Kurt Lundmark sai väistyä Sakari Pietilän ottaessa valmennusvastuun ensi kaudella. Roger, roll, Columbia. Paavi Johannes Paavali II piti huhtikuussa ulkoilmamessun kymmenille tuhansille kuulijoille Sarajevon jalkapallostadionilla Bosniassa ja vetosi sovinnon ja anteeksiannon puolesta. To je žarka želja mojega srca, sveta stolica, truća, uzajamne solidarne. Kapinallisjohtaja Laurent Kabilan joukot ottivat toukokuussa haltuunsa Tsaiden pääkaupungin Kinshasan. Kaupunkilaiset tervehtivät riemuiten voittoisia kapinallisia. Make all of us stronger and more secure. Naton ja Venäjän välinen yhteistyösopimus allekirjoitettiin toukokuussa. Tilaisuudessa puhui myös Yhdysvaltain presidentti Bill Clinton. Ja allekirjoitusten jälkeen Venäjän presidentti Boris Jeltsin ja Naton pääsihteeri Javier Solana vaihtoivat asiakirjoja. Kambodžan kahden pääministerin Hun Senin ja Norodom Ranariddin joukkojen välillä syntyi kesällä taisteluja. Hun Senille uskolliset joukot ottivat haltuunsa maan pääkaupungin Phnom Penhin heinäkuussa.
Venäläisellä avaruusasema Mirillä on ollut monenlaisia toimintahäiriöitä kuluneen vuoden aikana. Ongelmat saivat alkunsa kuljetusaluksen törmäämisestä tutkimusmoduuliin. Замечательно выглядит. Саш, как слышишь? Имею вынят. Miehistö sai kuitenkin tehdyksi tarvittavat korjaukset. Joulukuussa Yhdysvallat lähetti avaruuteen Pathfinder-luotaimen, joka laskeutui Marsin pinnalle runsaan puolen vuoden kuluttua ja levitti esiin kukan terälehtiä muistuttavat aurinkopaneelinsa. Luotain on lähettänyt Marsista kuvia, joissa näkyy paljalla silmällä yhtä paljon älyllistä elämää kuin eduskunnan suuressa salissa budjettipuheiden aikana. Tiedemiehet eivät ole vielä onnistuneet päättämään, onko tämä tieto huolestuttava vai riemastuttava. Keski-Eurooppa kärsi heinäkuussa tulvista. Saksalaiset sotilaat rakensivat Oderjoen ympäristössä suojavalleja estääkseen tulovesiä vyörymästä alavalle alueelle. Baskien separatistijärjestön ETAn murhaaman nuoren kunnallispoliitikon Miguel Ángel Blanco Garridon hautajaiset heinäkuussa Espanjassa muodostuivat vaikuttavaksi mielenilmaisuksi ETAa vastaan. Hautajaisiin osallistuivat muun muassa Espanjan pääministeri ja kruununprinssi. Lappeenrannan Kalevan kisoissa miesten keihäänheitossa panokset olivat kovat. Kaksi parasta pääsisi Ateenan maailmanmestaruuskisoihin. Oulun Sami Saksio räväytti heti ensimmäisellä heitollaan 84-26, mikä riitti kilpailun voittoon. Ainoa, joka pystyi hätyyttelemään Saksiota, oli konkari Seppo Räty tuloksellaan 82-22. Näin myös Räty lunasti lippunsa Ateenaan. Naisten lajeissa Teija Saari hyppäsi seiväshypyssä uuden Suomen ennätyksen 390, mutta 4 metriä oli vielä liikaa.
Islannin presidentiksi viime vuonna valittu Olavur Ragnar Grimsson teki Suomeen kolmipäiväisen vierailun elokuussa. Valtiovierailun alku noudatti vakiintuneita käytäntöjä. Vieras kätteli presidentin linnan pihalla ylimpiä virkamiehiä, minkä jälkeen presidentit puolisoineen tervehtivät linnan parvekkeelta paikalle kerääntynyttä yleisöä. Keskusteluissaan valtion päämiehet käsittelivät muun muassa Baltian maiden asemaa. Vierailunsa yhteydessä Grimsson ehti Helsingin kauppatorilla ihastella rapukauden saalista. Jag tror inte jag har aldrig smakat det. Är det så? Ja. Vad ska jag vilja få det henne? Säkert. Jag ska inte besöka. Ja, ja, ja. Jyväskylän maailmanmestaruusrallissa suomalaiskaksikko Tommi Mäkinen ja Juha Kankkunen ajoi kotikonnuillaan selvään kaksoisvoittoon. Mäkisen Mitsubishin säädöt olivat sen verran paremmat, että hän piti Kankkusen Fordin takanaan. Mäkinen voitti kartturinsa Seppo Harjanteen kanssa Jyväskylässä jo neljännen kerran peräkkäin. Arvoisa puhemies, kansanedustajille on jaettu ensi vuoden talousarvioesitys, jonka keskeiset luvut ovat loppusumma 186,9 miljardia markkaa ja lisävelanoton tarve, joka suunnilleen vastaa talousarvioehdotuksen alijäämää, noin 15,5 miljardia markkaa. Molemmat nämä luvut ovat aikaisempia, muun muassa keväisiä ja alkukesänkin arvioita, alempia noin 4 miljardilla markalla, joka tietysti on niin suomalaisen veron kuin velanmaksajankin kannalta myönteinen uutinen. Minusta on hyvä sana elämänkertomus. Ja siinä tuli elämän eri puolet ja siinä tuli tavattoman paljon. Sitten kun mietitään sisältöä,
niin sitten siinä kyllä tulee näkyviin aatemaailma ja siinä tulee näkyviin tavat suhtautua ihmisiin, tärkeimmät ihmiset ja niin poispäin. Ja sitten myös mikä tuli, niin siinä tuli kirjoitetuksi myös Ahon hallituksesta jotain sellaista, mitä ei ole kirjoitettu eikä varmasti kirjoiteta. Ja se olisi minultakin jäänyt tekemättä, jollen olisi sitä kirjeinä tehnyt juuri silloin. Minusta kun sanotaan aviollinen elämä, se vaikuttaa jo ikävältä. Minä en luonnehtisi sitä niin. Mutta se syy, miksi minä otin tämän elämän puolen, on se, että se on tärkeä elämän puoli. Erotiikka ja seksuaalisuus kuuluvat todella olennaisesti minun elämään. Ja katson, että jos näitä ei olisi mukana, niin ei se olisi mikään kokonaisuus. Ja sitten yksi asia on minusta hyvin tärkeä. Minä katsoin, että nyt on aikaa. Minä olen niin vanha suomeksi sanottuna, että voi niin kuin nuoremmille ihmisille sanoa senkin, että on mahdollista kestää samojen ihmisten kanssa. Se oli epäasiallinen ja epäoikeudenmukainen. Ja oli tiettyjä tahoja, jotka olivat todellakin päättäneet, että minut tällä pannaan syrjään. He tarttuivat asioihin täysin väärällä tavalla, oikein leikkaaten ja liimaten. Se oli niin epäeettistä journalismia kuin mikään saattoi olla. Ja tämä oli minulle hyvin hyvä kokemus. Minulla on eräässä tilanteessa mahdollisuus sanoa sen, että aikuinen kestää kolhujakin. Ja minä todella olen sitä mieltä. Mutta kyllä minä ihmettelin. Se oli määrätietoisesti suunniteltua. Kokonaisuutta ei vaivauduttu edes lukemaan. 3-4 riviä levitettiin. En voinut tajuta tällaista esinekulttia. Se oli aivan käsittämätöntä. Se opetti ensinnäkin sen, miten kaukana poliittinen eliitti ja media on kansasta. Ja kuinka vähän he kunnioittavat tavallisen ihmisen mielipidettä. He eivät välitä pätkääkään siitä, mitä sanoo lehtori tai pehtori tai sähköasentaja. Tärkeää on, mitä sanotaan jostakin asemasta käsin. Minä olin aina siitä puhunut, kun olen puhunut kielestä ja vallankäytöstä. Ja sitä asiaa tarkastellut. Mutta sanonpa suoraan, että olin hämmästynyt siitä uskomattomasta kuilusta, että ihmistä ei kunnioiteta. Ja minulla ei ole ollut mitään sellaisia kirjailijaunelmia. Minä olen kirjallisuuden tutkija. Olen siis, sekin oli yksi uran mahdollisuus. Mutta en minä ikinä ole ajatellut, että olla kirjailija on jotain ihan uskomatonta. Enkä minä siinä mielessä ole kirjoittanut. Minulla ei ole mitään turhia kuvitelmia omasta kirjastani ja sen suuruudesta, mutta se ei ole mitään kirja. Ei ole, tämä joku on nainen, niin se jo vaikuttaa siihen asiaan, miten tätä uskottavuutta aina mittaillaan. Ja minä olen siitä hyvin pahoillani suomalaisten naisten takia ja muun maailman naisten takia vielä enemmän. Maailmalla tämä asia on pelkästään edistänyt poliittista uskottavuuttakin.